Vanha liiton konkareissa, niin onko siinä onnista vaan niin menoa ja meininkiä? Semmoista niin oikeanlaista asennetta. Joo, ja kun ajattelee, että tämä Dion, tämä Holy Diverin niminen levy, miltä toi Holy Diveri nyt sitten soi, vinyyli painos, niin tuota, miltähän vuodelta tämä muuten itse asiassa on, piti luntata, 83. Tämä on uskomattoman niin tämmöinen kypsä ja niin hyvä lähtö siihen nähden, että tämä on Dion eka soolo. Se on. Mä ajattelin, että niin eka soolo ja pistänpä sieltä ensimmäisen biisin, niin sitten niin kuin siitä tulee semmoinen, että niin, jos joku kysyy, se on Dio, niin sitä jossain välissä niin livahtaa melko varmasti ja Holy Diver kyllä sitten. Joo, kyllä se on niin aika hittikamaa kyllä. Ollut niin kuin, ainakin tietyissä piireissä, mutta tota, kyllähän tietysti oppi oli melkoinen kuin Rainbowsta hyökkäin. Oh, muutenkin Sabbatit sun muut on käyty läpi, niin ei voi miehestä sanoa, että olisi niin kuin eilisen teiden poiki. Joo, kyllä siinä on semmoinen tietynlainen, sanotaanko kokemus sitten jo kuuluu. Toki nyt tietysti kun katsoo Dion esiintymiä, niin ei ainakaan huomannut missään välissä, että se nyt niin kuin mä tässä vähän niin testailen. Että jotenkin se vaan oli sellainen luonnonlahja sitten tuohon rock- ja heavy-musiikin puoleen. Niin sehän on, ei mitään, se on mahtava homma, Dio oli yksi suurista. Kyllä. Ja yhdet suurista on myös kontiot, koska tuntuu, että aina kun lähetystä läiskähtää, niin viesti paukahtaa perille. Taas sieltä tervehdys Kerimäen Kuokkalassa, 6170 kHz, kuuluu kohtalaisesti Kuokkalassa 2 astetta. Lieden pohjassakin on pakkasta, vaan suottaapa tuo olla, vaan suottaapa tuolla olemattakin niin, mutta epäilisin näin. Mittari, meillä on muuten mittari siinä, mitä se kertoo mittari? Ei, se kertoo lussaa. Nolla. Juuri siinä plussan pinnassa, ei aivan astetta, mutta niin kuin tämmöistä Suomen talvea. Nyt kun pitää syödä kaita, mä oon sitten heitä tämän talven kylmintä aikaa. Tämä on nyt siitä justiin, mä oon niitä haalerit ja pilkkihaalerit ja rasat ja villosukat esille, koska ollaanhan me melkein nollassa täällä. Tuolla ihan peruspohjolassa Kuokkalassa matkataan 2 astetta. Siellä varmaan nyt pitää sen nuotioautonkin alle siperia tyyliin, että päästään niin kuin semmoista aamulla herätään hyvissä ajoin ja sitten katsotaan, että kyllä, että tästä sähköä ei ole tullut 10 vuoteen tänne ja generaattoristakin on virta loppu, eli en saa edes omaa Volvoani käyntiin, niin minullapa on tuo klatikasa tuossa, niin ei muuta kuin tulet omataan mahalle, niin kohta lähtee. Ja sitten seuraavalla piisillä lähtee ihan varmasti. Vaikkei niinku luulisi, ettei lähde mihinkään. Silti vaan lähtee. Kyllä joo, että se on tuota, tästä lyömme lautaselle semmosen bändin kuin Motorhead ja tuota. Ja niillä on lohkolämpärit kunnossa. Joo, niillä jätkillä oli kaiket lämmittimet ja systeemit ja esanssit niinku valmiina. Ja tuota, tämän biisin myötä voisi lähettää yhdelle naamakirjakaverille tuonne etelään tota Jarille terveisiä, on yksi suurimmista Motorhead bangersista, jonka tiedän. Ja tuota, jos sattuu olemaan kuulolla, niin ei mitään muuta kuin vedetään tästä Motorhead ja No Class kaikkien meidän rock'n'rollaajien iloksi niin kuin soimaan. Niin tuota. Ei muuta kuin häkää pönttöä ja terve myös Pena! Oh yeah, ja Motorhead! Levyltä Overkill, kuinka niinku tämä tuo kyllä niinku tuota voimaa sydämiin? Soitetaan täältä levyltä kaikki biisit putkeen täysillä. joo, se on niinku, ettei vaan lukenut siinä LP-versiossa, on muuten ensimmäinen levy, jonka on Motorhead kuullut tämä Overkill. Siinä mun mielestä luki, että niinku play it loud tai jotenkin näin, ja niinku se kuoli. Niin kuin Motorhead on vastuussa kaikista maailman lauluja soittoyhtyeistä eniten siitä, että tämmöisistä kasettimankoista on volyyminuppi katkenut irti. Koska se ei vaan mene enää sinne tapin jälkeen, vaikka tuntuisi siltä, että jos mä oikein lujasti väännän, niin saattaa puolikierrosta vielä mennä jo. Kaikki Philipsit vanhat on antaneet henkeä sen puolesta, että niin päästään oikein kunnolla asian ytimessä. Tää on taas kyllä niin kuin viimeisen päälle. Ja tuota niin terveiset, ensinnäkin terveiset sinne O7PS:lle tuota niin
Heillä on letkeä meno. Toivotaan, että meilläkin on letkeää. Ja niin. Kiitoksia raportista ja hienoa, että kuuluu. Ja terveisiä Lemmylle sinne ylös tai alas. Ja tulen keikalle sitten, kun ne aikanani perässä hiihdän samaan suuntaan. Kyllä, olemme kaikki siellä jonain päivänä.